Riihimäen oma mies Volvo Busterillaan 6-4 Volvolla. Nyt käydään tänään sunnuntain viimeinen, vaan ei vähäisin paraati. Lähtöön aikaa 3 minuuttia. Sunnuntain traktoriparaati hidastui arvokkaasti liikkeelle. Mauri Heinosen Volvo Buster. Sitten siinä on Holmetti liikkuu Kiikkonen. Sitten Kristinastori ja Kristo Laisinen. Saavetti Kasi Kuokki. Ja tässä on aika noussut. Pysäytän tänne. Onko tämä tuota kuivanha roitse, eli teutsi? Ehkä 5-5. 5-5, se on muuten hyvä vuosiluku. Kuka on kuljettajana? Kaveri Kari. Ja tää on sun oma traktori. Joo. Hyvä, ei oo enää pankille mitään asiaa. Ja sitten itävaltalainen Spanieri. Tässä tuottuu itävaltalainen. Ja sitten Tarmo on omalla rikkiraktorilla, joka on Tarmolla ihan työkäytössä vielä. Ja lisää näitä rikkiraktoreita, siinä tulee Nuhuvia sitten. Oikein erinomaisen syystä, että yleisö seuraatte täällä traktoriparaatia. Tässä menee arvokkaasti ja hitaasti sinne alakategoita. Sitten on massittama, se on Virtusan 3-5. Se on 60-luvun alkupuolella. Ja nämä leulantit, Nuhuvia muuttui sitten 60-luvun loppupuolella leulantiksi. Minä kaksi viitonen leulantit. Sitten vähän uudempi leukku, tää on ihan niitä, melkein voi sanoa, että viimeisimpiä leukkuja, 5-4 leukku. Ja Ari sitä ajelee, Ari on pitänyt hyvää huolta tuosta leukusta. Ja sitten harvinainen Tarsal, satanen, sillä on tällä tuon ajanlaatuinen. Tämä on Jussin Marsal. Sitten Kaaletti ja ysipuoli Kaaletti. Tää tulee Hausjärveltä ja Jukka Kasarista omistaa, mutta isän kanssa on ajanut. Niin, kiitoksia. Ja sitten Nuhuvia menee siinä. Siinä on 3. Nuhuvi. Nähtikö mikäkin, ja sulla on oikein vilkku laitettu tuohon. Ja sitten tulee Hanskakin Kalle. Kallella on Kaavetti 1200 ja... Jaha, Kalle on saanut nyt Kallelle aplodeja, ja se on saanut nyt sitten tuonne kyytiin. Ja se on voimakkaasti rankaisee Annille aplodeja. Ja sitten tulee Järvisen Lilli. Lilli, joka on kovin kyllättää, niin tota... Lilli, hei! En halua puuttua tuohon kuin ajo asuun, mutta onko se ikkumalmettiin tyypillinen ajoasu tuo sinun ajoasu? Kyllä on. No sä et käytä muuta kuin näin näytöksissä tuota asua. Kyllä mä välillä käytän muullakin. Joo, ei puhuta yksityiskohdista. Kiitoksia. Ja sitten Jari Steentari, vanhat valmet kerhosta, ja hänellä on tuo harvinainen 864, joita tehtiin muistaakseni noin 300 kappaletta. Ja pikku Valmetti, aito 15. Ja hyvät ystävät, meidän Saksan tietäämme Hans ja Kanne ovat tulleet Saksasta asti tänne. Aisken Aktorin arvinainen ja tulevat sieltä Saksan Westfaliasta, ovat olleet koko kesän täällä Suomessa. Ja sitten Alkaier. Tämä oli muuten aika vanha ja kuljettaja nimi, ja mikä se tämä Alkaierin ja Porsche esiasteella oli tämä vuosimalli? Ei helvetti, kun ajetaan 5-2 vuotta tämä reisteri. Se oli se 10 vuotta varmaan se ensin täyttämättä, mutta nyt on 8 vuotta reisteri mallin päälle. Kiitoksia, se on hienossa kunnossa. Ja sitten näitä Porscheja, Alkaierihan kehittyy sitten Porscheksi. Porschehan valmistui ja siinä menee myöskin mielenkiintoinen. Ja sitten päivän peruutuskilpailun voittaja. Markus Sivula tulee sieltä. Ja oliko tämä sun oma Porscheni? Mikä? Oliko
Lapsikerho juhli tänään tuossa perustuskisassa ja tämä oli voittaja, aplodit hänelle. Ja sitten jyräys. Kerropa Heikki sinä tästä raptorista. No, tästä on tommonen vanha Fortunin pohja ja sitten on tommonen Joyce'in V10 moottori. Ja tää on siitä hyvä harrastus, että kaikki rahat menee ja vapaa-aika. Kiitoksia, annahan vähän hörinään. Kiitoksia. Setorin laulua. Hienosti menee. Hyvä menee. Tulevat tuo leukut. Tällä tavalla, arvoisa yleisö, olette päässeet näkemään traktoreiden eri vuosikymmenten historiaa, aina sieltä 50, 60, 70 ja vähän 80 lukuakin. Ja traktorit liikkuvat, harrastajat ovat tehneet kymmeniä tällainen traktori. Ja se on hyvä, että pysäytä Kalle ajaa. Miten se kuka ajaa ja onko sä ihan puhuviin hiastunut jo aikoja sitten? Mulla on kokemuksia. Miten se tämä kolmosmuovi käyttää tuolla metsäajossa? Aivan, kiitoksia. Eli hyvin käyttäytyy kuulemma tämä nuhuvi myöskin metsäajossa. Se oli niitä kolmosnuhuveja. Sitten on tallentama ruumettu. Ja Anne Heikki. Pysytään Anne suuntaan.
pikkuvalmetti, eikö näin? Isä. Tää oli se isävalmetti. Ja tuota niin, onks sä muilla raktoreilla ajanut vaan aina vaan pikkuvalmetilla? No, meillä on kotona 3 kuukautta sitten valmetti, niin sillä. Ja sitten mitä on saanut lainailla vähän muita raktoreita, niin ei sillä aina merkinä mitalia ollut. Kiitoksia Anne Ronkainen Heinolasta ja aplodeja Annelle ja hänen vanijoukoilleen. Ja Lilli tulee sitten tuolla Lillinaatio-tyypille. Jari Heen, kerro vähän tästä 864:sta. Joo, tämä on näin Kokonaan valmettiin tosiaan voimasiin myötä ja näin vanhat valmettiin vaan 100 ja noin 250 TV-hommalleja. Joo, niin päin se meni, elikkä Jari Stenberg ja vanhat valmetit ja hänellä on oma rakkaus.